Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Siellä edustajahuoneen tämmöinen ihan väliraportti, jota ennen, jos se olisi ollut jotenkin Bidenille positiivinen, kun hän asioita tutkitaan, niin varmaan olisi kaikki media sitä toistanut. Mutta nyt ei puhuta yhtään mitään, kun tämä väliraportti valjastaa sen, että puhutaan ainakin 10 miljoonasta dollarista, joka on johdettu näille Bidenin lähimmille perheenjäsenille. Siis hän on käyttänyt siis sukuansa sillä tavalla, että näitä lahjusrahoja, niitä on pyörinyt sitten eri sukulaisten tileille. Ja se, mikä on sieltä mielenkiintoista, siis tämä Yhdysvaltain oikeusministeri ja kaikki on, ja FBI täysin yrittänyt estää, että he eivät saisi näitä tietoja, eikä saisivat tutkimuksessa eteenpäin päästä, mutta he ovat löytäneet aina keinoja päästä eteenpäin. Se on, sanotaan, että se on hirveä työ, koska siellä on kymmeniä firmoja, joita Joe Biden ja hänen poikansa ja tämä suku on perustanut. Ja tosiaan se, mikä on mielenkiintoista, kun ne on tutkinut sitten näitä firmoja, näitä peitefirmoja, niin ne on täysiä peitefirmoja. Siis Hunter Biden ja Joe Biden, hänen veljensä ja sukunsa, niin ei ole löydetty, että he siis myisivät mitään. Niillä firmoilla ei ole siis mitään, mitä ne on pystytty selvittämään, että ne myis jotakin tai tekisi jotakin sellaista, mitä nyt on liiketoiminnaksi katsota. Niin on vain ottanut rahaa. Ja siellä on siis ihan selvästi voitu nähdä, että Kiinan kommunistisen puolueen tiedustelu elinten kautta on esimerkiksi yksi rahalahjoitus 100 000 dollaria. Joka tapauksessa niin se on tietysti valtavan suuri tämmöinen tutkinnallinen haaste, kun on käytetty näitä peitefirmoja tässä Bidenin hommassa. Mutta tosiaan he ovat vaan käyttäneet Biden sitä 8 vuotta varapresidenttinä, ja edelleenkin näitä peitefirmoja on, niin oman varallisuudensa kasvattamiseen, ja kaikki viittaa siihen, että ne on lahjusvaroja. Eli tuskin Yhdysvallain historiassa on ketään sellaista, joka olisi tämmöisiä määriä hämärästi ottanut lahjusrahoja ja joka olisi pyörittänyt tätä niin kuin bisneksinä, tätä varapresidentin hommaa. Ja tavallaan se on jatkunut hänen presidenttikautenaan, ei se ole vaan ollut sinne, koska niitä firmoja edelleen on. Ja hänen poikansakin pyörii siellä isänsä kanssa. Ja on aivan mahdotonta kuvitella, että Joe Biden ei olisi mitään näistä tiennyt, kun hänestä on kuvia, kun hän on näiden keskeisten lahjoittajien, lahjusten antajien kanssa ja poikansa kanssa ollut pitänyt tämmöistä yhteyttä ja nähty heitä keskustelemassa ja muuta. Siis se Bidenin vyyhti on ihan valtavan laaja, mutta jo nyt siellä on aineksia todellakin häntä, siis semmoisia syytöksiä, johonka nyt kerätään sitten lopullista todistusaineistoa, että Biden kyllä pääsee aika pitkäksi aikaa vankilaan, jos tämä tapahtuu. Mutta se ei, amerikkalainen järjestelmä on sellainen, että hän, niin kauan kuin hän on presidenttinä, niin käytännössä häneen ei pystytä koskemaan. Ja se on nyt sitten, että jos niin kuin näyttäisi republikaanin presidentti, olisi seuraava presidentti ja hallinto, niin sen jälkeen Bidenia päästään syyttämään ihan oikeasti ja tekemään näitä tutkimuksia. Ja jos ei hän nyt sitä ennen terveydellistä muista syistä vetäänyt tai jopa sitten kuole, niin kyllä häntä kaiken järjen mukaan odottaa hyvin pitkä vankeustuomio. Ja kaikkia tämmöisiä juttuja, mitä nyt yritetään, siis tämä on aivan käsittämätöntä, että osa ihmisistä uskoo kaiken, mitä CNN ja tämä epädemokraattinen puolue suoltaa. Että eivät niin kuin katso vastakkaista tietoa ollenkaan.
siis Bidenin, nämä, hän oli varapresidentti, ei hänellä ole mitään valtuuksia salaisia papereita ylipäänsä viedä. Presidentti voi niitä viedä, presidentti voi tehdä päätöksen, mitkä on salaisia. Siitä nyt sitten taitetaan peistä, että onko Trump jossain vaiheessa antanut ymmärtää jossain puhelinkeskustelussa, että hän on vienyt näitä salaisia papereita, kuitenkaan julistamatta niitä salaiseksi. Mutta joka tapauksessa tilanne on se, että Trumpin kautta yhtään paperia ei tiedetä, että se olisi joutunut hukkaan tai vieraan vallan agenttien käsiin. Joe Bidenilla nämä paperit oli muun muassa hänen avoautossaan. Ja hän on ajanut sillä avoautolla, niin kyllähän ne on nyt ollut aika saatavilla. Ja siellä Joe Biden ei suostunut FBI kertomaan näille tutkijoille sitä, että kun siellä kävi Joe Bidenin luona kiinalaisia eri maiden johtavia diplomaatteja, mahdollisesti erilaisia vakoilijoitakin, niin ovat olleet aika lähellä näitä salaisia papereita. Ja se, että FBI ei tutkinut näitä papereita, siis ei tehnyt mitään tämmöistä kotietsintää, vaikka siis FBI on täytynyt tietää, kun siellä on FBI:n salaisia agentteja koko ajan Joe Bidenin ympärillä, vaan se hoidettiin niin, että nämä lakifirman, jonka Joe Biden on palkannut, tämän Yhdysvaltain ehkä kalleimman lakifirman, eikä hän sitä olisi palkannut, jos hänellä ei olisi mitään uhkaa joutua vastuuseen ja mahdollisesti jopa vankilaan. Kyllä, ja hän sitten tämän lakitoimiston asiamiehet kävivät näitä papereita hakemassa, ja kuten ymmärrätte, niitä ei tutkittu sormenjälkeä, ei mitään, ei tehty mitään normaalia tutkimusta, vaan nämä vaan sitten luovutti pois. Ja sitten toiseksi me ei tiedetä, mitä kaikkea Joe Bidenilla voi olla tämän lisäksi, kun eihän sitä tiedetä. Ja tässä on niin kuin epäilty pitkän aikaa, että tällä oli tarkoitus, että siellä niin sanotussa salaisissa papereissa oli raskauttavia asioita myöskin Joe Bidenin suhteen. Ja tämä järjestettiin tämmöinen hämäämishomma siinä mielessä, että sitten voitiin hävittää niitä papereita, joita sitten hän halusi hävittää. Joka tapauksessa Bidenin ympärillä tämä paine ja tämmöinen kiristyy. Siis nyt pitää muistaa, että se on siis ihan virallinen tutkintokomissio, joka on näitä asioita saanut selville. Mutta ei mennä asioissa eteenpäin. Amerikan systeemi on vaan todella käsittämätön, että se presidentin ja hallinnon suoja on niin voimakas. Ja nyt tämä prosessi, mitä Trumpia vastaan on laitettu, niin voitte kuvitella, että se on tosi vaarallinen myöskin näiden epädemokraattisen puolelta. Siis siellähän paljastui, että Obama on vienyt papereita, mutta eipä sitä sen laajemmin tutkittu. Jopa Bush oli vienyt papereita. Eli tämä on ollut jonkinlainen käytäntö, että ne ovat vieneet näitä salaisia papereita mukanaan. Ja se muu hyssyteltiin ja sovittiin niin kuin vähän kavereiden kesken, mutta Trumpin juttu tehtiin sitten tämmöiseksi operaatioiksi. Eihän siinä ole mitään järkeä. Yhtä hyvin sitä olisi tehdä operaatioita sinne Yhdysvaltain varapresidenttikin. Michael Spitz, hänkin sanoi, että hänelläkin oli joitakin salaisia dokumentteja. Ja Obamalla tosiaan, ja Bushilla ja niin edespäin. Varmasti Bill Clintonillakin oli. Ja ennen kaikkea Hillary Clintonillahan oli ihan sähköpostit, ja sitähän yleisesti epäilöitiin, että hänen sähköpostiensa onnistuttiin hakkeroimaan. Hän käytti edes vastuuttomasti omaa henkilökohtaista sähköpostiaan tämmöisten salaistenkin papereiden ja dokumenttien välittämiseen. Mutta eihän sillä väliä, kun on oikeassa leirissä ja oikea hallinnon alla, niin kaikki on mahdollista. Mutta saa nähdä. Tuleeko Yhdysvalloissa jossakin vaiheessa semmoinen vastareaktio, ja yritetään ainakin jonkinlaista oikeudenmukaisuutta toteuttaa näissä
tärkeissä asioissa. Joka tapauksessa Yhdysvaltain rooli pitäisi olla nimenomaan siinä, että se saisi estettyä näitä konflikteja ja todella ei puuttuisi jokaisen maan sisäisiin asioihin, mutta olisi puuttumassa ja tukemassa siellä, missä vääryyttä on. Silloin pitää tietysti olla valmiit puuttumaan. Mutta tällainen, että CIA tekee koko ajan operaatioita ympäri maailmaa, niin ei sekään tietysti salaisia operaatioita niin ole oikein. Mutta sitä vartenhan ne tiedusteluelimet saa palkkansa ja CIA on semmoisiin tottunut. Jos olette minun kanssa pohtia näitäkin asioita, niin älkääpä se epäröikö, tilatkaa kanava, ei muuten maksa mitään. Ja jos tykkäsitte, niin peukuttakaa. Kiitos paljon. Hei hei!